Tappara Performance Hub ja Tappara liigajoukkue ottanut käyttöön Hurin paineilmalaitteet ja käytetään oikeastaan voimanopeusominaisuuksien harjoittamisessa ja kehittymisen seurannassa, mutta myöskin sitten vammakuntoutusprosessin toteuttamisessa ja monitoroinnissa. Hurin paineilmateknologia on siinä mielessä valmennuksen ja harjoittelun seurannan kannalta hyvä mahdollisuus meille, koska se mahdollistaa maksimivoimaominaisuuksien kehittämisen turvallisesti, mutta myöskin samanaikaisesti nopeusvoimantuoton kehittämisen, koska teknologia mahdollistaa sen räjähtävän voimantuoton toteuttamisen siinä liikeradan loppuosassa verrattuna sitten moniin vapaan painon liikkeisiin. Jos ajatellaan Tappara Performance Hubin toimintatapaa, niin totta kai me käytetään laitteistoa ihan arkiharjoittelussa osana niin kuin voimanopeusominaisuuksien kehittämistä ja seurantaa ja testausta. Mutta sitten myöskin tämä yhteistyö on ollut hyvä siinä mielessä, että pystytään täällä huippu-urheiluympäristössä tuomaan sitä palautetta Hurin suuntaan, miten laitteistoa pystytään kehittämään. Pelaajan näkökulmasta se vastus on vähän erilainen kuin tuollaisessa perinteisessä liikkeessä, joka tulee vaikka sitten levypainoilla tangon kanssa. Et siinä on sellainen jatkuva paine, joka haastaa sen koko liikkeen ajan, eikä tule sellaista löysää hetkeä, mitä ehkä sitten toisella tavalla tulee. HUR on aikoinaan perustettu teknisessä korkeakoulussa Helsingissä, missä kehitettiin Jyväskylän yliopiston kanssa laitteita räjähtävän treenaamiseen, eli huippu-urheiluun. Sitten meitä tunnetaan paremmin kuntoutuksen saralla. Ja tämä firma on Kokkolassa toimii, tehdään laitteet alusta loppuun ja suuri osa menee maailmalle. 95% menee ulkomaille. Meitä on 70 henkeä Kokkolassa, 3 konttoria maailmalla USA:ssa, Saksassa ja Australiassa. Vuodessa tehdään noin 3000 laitetta. Ja tässä taustalla näkyy meidän kasauslinja. Tämä on alusta loppuun Kokkolassa tehtyjä laitteita. Meidän laitteita löytyy huippu-urheiluvalmennuskeskuksista ympäri maailmaa, että muun muassa Unkarissa, Kiinassa, Itävallassa, Tšekissä ja Marokossa on käytössä meidän laitteita valmennuskeskuksissa. HUR käyttää paineilmateknologiaa ja sen avulla niillä pystyy harjoittelemaan sekä voimaharjoittelua että nopeusvoimaharjoittelua ja sen takia soveltuu erinomaisesti huippu-urheilukäyttöön. Mun ensi kosketus HURiin on 90-luvulta. Näitä paineilmalaitteita tuli ensimmäisen kerran käytettyä ja nyt sitten heti 30 vuotta myöhemmin päästiin tutustumaan tähän tehtaaseen Tapparan kautta ja kun tuosta päätyovasta tulin ensimmäistä kertaa, niin kaikki se ilmapiiri, ammattitaito, niin se huokuu tässä heti ensimmäisenä kun avaat oven ja se myös on heidän laatutakuunsa heidän laitteille. HURin laitteet perustuu paineilmatekniikkaan ja se on erittäin hyvä vaihtoehto jääkiekkoilijalle, koska jääkiekkojen rakentaakseen hyvä urheilija tarvitaan eksentristä ja isometristä voimaa ja kapasiteettia rakentaakseen, että joka pystytään sitten jäällä ottaan irti. HURin laitteet on loistava vaihtoehto urheiluun niin lapsista aikuisiin ja samalla myös kuntouttaviin menetelmiin.